tää näe kyllä, että onko peli 10-0 vai 0-10, että se on aina sama ilme. Tasaisen tappava katse, ja kyllä siinä Newcomin katseessa on edelleen se sama pallo kuin hänen pelaajavuosiensa aikana. Nyt on pientä yhteenottoa havaittavissa, ja siellä on, jaha, velikset Koivu ja Ruutu. No no. Art Juhin rupeaa niinku oikein tappeleen kunnolla sitten. Art Juhin antaa siinä nyt seuraavaksi kyytiä Sami Lepistölle. Hakee uudelleen tanssiparikseen Mikko Koivun. Tää on kyllä aika pelottava kaveri tää Art Juhin kyllä. Et nää suomalaiset ei oo kyllä niinku... Leipoo siinä eka Lepistö ja sit leipoo Koivu ja... Siellä on myöskin Afino Genova. Nyt lähtee Salmela. Antaa kyytiä ja... Ja nyt tulee Art Juhin taas. Ottaa vielä Salmelan tosta pois. Nyt tuomareiden pitäisi ottaa ekasta Art Juhin veks. Sitten siellä olisi tasaiset parit, että tämä menee ihan... Nyt Art Juhin saa niinku tulla kaikkiin väliin. No nyt siinä tehdään oikein, että kaksi tuomaria meni Art Juhin. Art Juhin lähtee ainakin ulos, se on ihan selvä asia. Tuomo Ruutu on ottanut siinä aika tukevan niskalenkin Vitalia Tjushovista. Art Juhin lähtee suihkuun, se nyt lienee aivan selvää. Hän pääsi nuijamaan siinä kolmea suomalaispelaajaa. Siinä oli Mikko Koivu, Tuomo Ruutu. Tästä tää tulee. Komea on. Se on Ruutu. Tietysti Tuomo Ruudulta komea, todella komea, puhdas taklaus. Ja hidastus kertoo, kädet eivät nouse, vaan ei missään täysin tapauksessa, miinaan ajelee kyllä. Siinä Jevgeni Birjukov. Siinä ei nouse kädet, mutta tämä... Toivottavasti Ruutu ei ainakaan siitä saa 2 minuuttista, koska turhan usein tällaisessa tilanteessa... Hän ajaa päin. Ei se, niin. Se, onko tämä nyt päähän kohdistunut taklaus? Mun mielestä kädet on alhaalla ja kaikki, että... Nämä on aina tämmöisiä vaikeita kysymyksiä, mutta tämä oli epäreilua. Tämä Art Juhinin mesominen tuolla kentällä. Ja vielä piti tämänkin jälkeen käydä Anssi Salmelaa siellä kurittamassa. Hermokontrolli petti siinä Art Juhinilla aika totaalisesti. Tietenkin hän on... Alussa tuli 28 vuotta mittaria. Totta kai hän ottaa suojelijan roolin joukkueensa kyllä, kolkampana kyllä. Pelaajana. Joo. Se on tietysti selvää, mutta kyllä tuomareiden olisi ilman muuta pitänyt.